Mitäs se täällä? Jaha. Tässä onkin sitten aika mielenkiintoinen lista. Oho. Ketäpä se siellä on ollutkaan? Joo, Kaitsu on ollut ja Risto on tuossa ja tiedän tämmöisen listan. Ja tuo Kokkalan Mikko, Mupi ja tuo oli jo penikkana niin äänekäs tuo Fränkki. Voi hyvät hyssyret, kun vieläkin joskus meinaa tuntua korvissa soitu Fränkin ääni. Niin ja Pikku Mika, mistä se tuo nimen on saanut? Se on melkein noin leviä ja minun mittaan, eikö mitenpä se nyt oli. No melko sepön näköinen iso kaveri kuitenkin. Iso kumahoto, niin se taitaa olla. Ja mikä sun tuo? Niin tuo leipuri, piparileipuri. Votejake siinä. Melkein yhtä hyviä pipareja kuin tuo, no ei nyt sentään, mutta melkein niin kuin tuo muorileipu. Kyllä se on melkoinen leipuri. Ja onne kyllä loppujen lopuksi miettii, niin ne semmosia velikultia ollut itse kukainenkin omalla tavalla. Niillä on aina semmoista omaa persoonaa. Ja niitä pitää ollakin näissä hommissa ja niissä hommissa. Ja Oulusta nyt on se, niin se mahdottoman pitkä poika. Tää ei nyt niin mahdottoman, mutta sopivan mittainen. Ehkä vähän liian pitkäkin, mutta sopivan mittainen kuitenkin. Niin, kyllä tuo muisti on vähän semmonen, että älähän vielä. Se oli tuo Pete se oli, Petehän se oli justiinsa nimi. Mutta minä sitä Pekkaa minä olin vaan ajatellut, se on pikkusen kyllä, mitä kun se pyöriä sorttinen, niin eikä se niin mahdottoman pitkäkään, mutta on se semmonen, oikeastaan se on melko vantteran näköinen, se on niin mahdottoman pyöriä, on semmonen melko hyvän näköinen ukko sillä niinku, jos katsoo hämärässä valossa. Ja kyllä sitä kestää päivävalossakin katsoa joskus, mutta niin, että kyllä se melkein siihen joukkoon nousi. Minäpä etten sanoisi paras kaveri. No, pitääpä miettiä sitäkin hommaa, mutta niin, kyllä Pekka hyvä ukko on, mutta pitääpä näitä listoja vähän katsota tarkemmin ja sillä lailla. Joo, tuolta noin sitten. Näin.